Yksi, kaksi. Yes. Yksi, kaksi. Sitten mikrofonikin käytettävissä, tuohon mukaan vielä ääni kuuluu koko ajan. Eli Artsi Nykvist on aloittelemassa täällä tämänpäiväistä ensimmäistä esitystä, ja hänellä on tällaisten avustajia mukana kertomassa, että minkälainen luupää tämä Nykvist on tähän mennessä ollut ja mitä hänellä on nyt tarkoituksena tällä kertaa tehdä. Eli Artsi Nykvist lähtee suorittamaan omaa akrobaattiosuuttaan kohta, ja otamme sitten kommentit tältä avustajalta, mitä Nykvistillä on mielessä. Artsi heittää ensin takaperin nyt tuon varttimaalin ja katsotaan mihin kellot pysähtyy, ja sit tulee kuukkeekkatemppu ja valo heijotetaan jossain vaiheessa, ja vähän hiihto oli tosiaan, kun mä vesin hiihtoon nyt näin iltapäivällä. Toivotaan, että ei kukaan vesin hiihtoon. Täällä on nimittäin hiihdetty vesin hiihto enempi tuolla ruohikon puolella ja jonkun verran kyllä täällä radakin puolella, ja vettä emme enää tänne voiteeksi tarvitse. Nyt kuitenkin Nykvist siirryttää selkä edellä. Ja kun moottoripyörät yleensä ajaivat tuollaisia 11 sekunnin aikoja tällä tyyppisillä laitteilla, niin katsotaan mihin Nykkä pystyy sitten selkä menosuuntaan päin ajaessa. Artsihan on esittänyt tämän tekniikan. Puhua ja pistetään näyttötaululle sitten lukemia. Tornisin saman tien näin Nykkä maalissa. Well, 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 what can you say after that? Ja toivon mukaan siellä joku on käyttämässä noita näyttöjä, niin saisimme sinne 12 ja 15. Se oli aika hieno suoritus, kun huomioi sen, että siinä ei edes Artsi nähnyt yhtään, minne on menossa. Yes. Vähän joudutaan tuosta ajasta tinkimään. 12.75. Siellä näkyy tuo Seiskan Sakar vähän huonopuoleisesti, mutta aika oli silti todella hyvä. Ja sieltä tullaan sitten keula pystyssä. Ja kohta sitten otetaan joulukuusi mukaan. Ja selitelin tässä vaiheessa, että pitää siirtyä vähän oikealle. Näin. Mieltä olisiko kuukenkä juttu poikaa? Hyvä juttu. Okei. Ilmeisesti ei haluavat. Se on ihan lällärikamma, se suksijuttu on paljon kovempi. Suksijuttu on paljon kovempi. Missä vaiheessa otetaan suksijuttu? Okei, eli Hiihtoliiton hylkäämä suksijuttu on vuorossa, siis 2 tunnin päästä nähdään, onko voitelu tällä kertaa motoparkissa onnistunut. Temppusi, minkä olet tehnyt ja mikä on temppu, mitä ikinä mistään hinnasta tekisi? No se on edelleen selannon makkara, sitä mä en syö. Eli se sinne yleisölle tiedoksi, ja huomautetaan saman tien, että elannon makkaraa ei ole täällä motoparkissa myynnissä. Ei, ja siitä Silu Teppala jossain, niin meillä oli, piti tehdä sen kanssa yksi temppu, mutta se on kadonnut johonkin. Sä oot jossain yleisössä tullut tänne äkkiä. Ja kun minä tiedän, mikä tämä tempun piti olla, niin minä epäilen, että hän ei ihan heti sieltä tule. Nimittäin hänen piti mennä kyytiin ja laulaa tässä moottoripyörän satulalla seisten. Harva meistä on rautaa samalla, kun Nykkä kiinnittää täysillä tuonne maalin suuntaan. Joten epäilen, että hän on häipynyt ja todella pitkä matka päältä tätä motoparkista. Olisiko muita vapaaehtoisia? Hän on esiintynyt tuollakin monta kertaa esimerkiksi Keski-Euroopassa. Ja sieltä tullaan. Ja hyvin tuntuu menevän tällä kertaa. Ja sitten takaisin pyörän satulaan. Arttu sai tullutkaan vasakitua 300 tasolla, ja hyvin meni. Otetaan heti tuoreet kommentit. No oliko pitoa tarpeeksi, vai oliko sitä kenties jopa liikaa? Ihan hyvin. Pitäis tehdä jotain. Lähdäänkö juomaan? Arttu kysyi, että seurataan sitten onnistuuko temppu. Annetaan aina hyvästä yrityksestä hillittävät aplodit, koska tuo temppu on todella vaikea, ja vaikka se ei onnistuisikaan, niin siitä huolimatta pitää antaa kovasti kovasti paljon aplodeja. Thank you.
on tää vittu Alpine. Siinä ainakin aika lähellä käytiin. Menikö rikki? Kyllä meni. Heti ensi yrittämällä. Amerikoissa NHR:n maailmanmestaruusosakilpailussa kiertelee useita erilaisia akrobaatteja, muun muassa Crazy Keith Cardell on yksi tällainen kaveri, joka esiintyy aina moottoripyörätemppuja esittäjä. Hänellä on monta kertaa sitten myös pari koiraa kyydissä, ne ovat kanssa aika todennäköisiä temppuja, mutta ei Crazy Keith Cardell ihan niin hurja mies sentään ole tällä meidän artsimme. Ja kyllä se lasi on taas maassa käännyt, nyt alkaa olla jo ensin sentti sieltä kokonaan viistoutunut, mutta ei se rikki mene. Nyt ne on keksinyt artsi, meni se rikki. Näin artsi Nyqvist rikkoi Kawasakin takalapulasi, eikä tarvittu edes sitä kahdittua tiedosäätöä. Ja sieltä mies tulee. Ja ohistaa kohta tuon maalialueen. Näin voi mahdoton. Siellä tullaan ja sitten takaisin pyörän selkeään. Nyt on vähän ongelmia. Ja sukset pois jaloista. Ja näin sitten jarrutellaan. Artsi Nyqvist. Ja temppu onnistui. Hiihtoliiton kylkäävä temppu, jossa Artsi Nyqvist tulee moottoripyörän selässä. Ja sen jälkeen siirtyy suksien päälle. Onnistui. Ja näin. Ja kohta sitten aletaan piirtämään pitkiä mustaa viivaa takarenkalla. Mulla nyt tuot 300 kava kyllä aika iloisesti sutii, sen tulemme kohta näkemään. Kirjoitatte ensimmäisen kertaa, koska tämä kasi ei ole vastannut kirjeeseen. Minun nimeni on Kato. Sitten tehdään sukunimi sinne perään.